Moi, mä oon Anni. Tänään tehdään airfryerilla superhelppo mandariinikakku. Ja siihen ei tule mitään vehnäjauhoja ollenkaan, että se on kyllä gluteeniton. Mutta tästä tulee superkostee ja superhyvä. Se on vähän niinku kuivakakku, mutta vähän niinku enemmän. Ja ensimmäisenä siinä keitetään mandariinit, uskottajaa. Tarvitset siis 4 kappaletta mandariineja tai satsumaa tai clementiinia, mitä nyt sattuu olemaan. Hirveen hyvä olisi, jos ne olisi luomua. Ja sit pese huolellisesti nää, koska nää menee siis kuorineen. Mandariineja tai satsumia tai clementiineja keitetään miedolla lämmöllä pari tuntia. No nyt on vihdoinkin kypsät, on ollut varmaan kypsiä aika kauan, mutta tarpeeksi keittyneet meidän mandariinit. Näistä kannattaa poistaa nämä kannat ennen kuin laitetaan tuonne blenderiin. Ja sitten jos tiedät, että ne on kauhean siemenisiä, niin sitten kannattaa ehkä ottaa ne siemenetkin pois, mutta mä kyllä yleensä pistän ne kaikki vaan tuohon blenderissä blendautuu. Sitten mandariinit murskaksi. Mandariinien sekaan laitettiin 3 desiä sokeria ja sitten 5 desilitraa mantelijauhoja. Apua, menee yli. Noin. Sitten leivin jauhetta ja 6 kananmunaa. Sitten on kaikki aineet blenderissä ja näin me vaan tehdään sitä kaikkea. Kakun paistamisessa tarvii airfryerin lisäosan, tämmösen vuuan, joka on voideltu ja jauhotettu, jotta toi kakku myös lähtisi sit siitä helpommin irti. Sitten laitetaan airfryerin tää meidän kakkutaikina. Tän airfryerin parhaat puoli mun mielestä on se, että se on niin kuin heti siinä lämpötilassa, mihin mä sen asetan, joka on tällä kertaa 160 astetta. Ja anna olla täällä uunissa suunnilleen 45-55 minuuttia. Kannattaa välillä katsoa. Sitten kakku uunista ulos. Tämä on tällainen pieni piknikkori. Tällainen sitten tuli. Voidaan koristella sitten vähän ne tomusukeri. Tehty. Tällainen sitten tuli. Tuoksuu aina ihanalta. Lisää kaikkia airfryer-reseptejä löydät semmoisesta appista kuin NutriU. Nähdään taas.